Jos kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen olisi vuorossa Vans Suicide Guy. Ja täällä oli vielä tää ihmeen Mario Portal Gun palikka mappi tästä pelistä. Ja mennään tsiikaamaan mikä se on, koska mua ihan kiinnostaa. Meitsiä kiinnostaa, koska Portal is the best. Eli tähän näyttää ihan siltä samalta kuin se yksi, mutta näyttää vähän Portal Styleilta. Ja mä painan tätä nappia ja sieltä tulee luoti, joka räjähtää. Oho, okei. Luoti, joka räjähtää. Kahvikuppi. Nice. Avaa se ovi. Ei, täällä on niinku tällainen kaatopaikka. Ovi auki. Mä en tiedä, missä me ollaan, mutta täällä on Mario Style. Pop! Ahaa, me voidaan nostaa tätä, on taas näitä palikoita. Eli me voidaan käyttää tätä... tähän, mutta... Miten me päästään tonne? Mä tarvitsen jotain. Entäs mä hyppään näin ja laitan sen tähän? Okei. Täällä oli tikkaa. Mä jotenkin ajattelin, että on nestettä, mutta ei tää ollutkaan nestettä. Olisi liian outoa, jos tässä pelissä olisi jotain nesteitä, mutta... Noin. Eli miten mä saan tän kaadettua? Eli mun pitää saada jotain, joka tyyliin... Mä voin nostaa näitä. Tätä voi liikuttaa. Mut mitä mä teen laatikoilla? Niin, no mä tiputan ne laatikot näin ja teen itelleni portaat tai jotain muuta yhtä omituista. Noin! Ja sitten saanko liikutettua tätä mun rakennelmaa, oho. Tätä rakennelmaa ei tosiaankaan liikuteta mitenkään helpolla. Tulkaa nyt sieltä. Noin! Ja sitten tämä tähän. Näin. Pääsenkö mä nyt tänne ylös? Okei, mä pääsen tänne ylös tästä. Sitten mä otan tän tästä näin. Ja sitten mä laitan se tohon noin. Sitten mä kiipeän. Noin. Ja sitten mä laitan tän tähän ja hyppään tähän ja mietin... Miten? Okei, mä olisin päässyt siihen, jos mä olisin jatkanut hyppäämistä. Voi hyvä päivä. Älä jatka sitä matkaa, kun mä en jatka sitä matkaa. Tämä on koodattu todella huonosti, tämä miehen hyppiminen. Mä unohdin, miten vaivalloista tällä hyppiä. No niin, mä oon tässä! Huijausta tuo. Tuollainen. Mitäs täällä? Mä taidan tarvita tätä mun palikkaani täällä. Mä taidan oikeesti tarvita tuo palikkaa täällä. Did not cool. Noin, me saadaan tää meidän ihana... joo, me saatiin tää palikka nyt tänne. Ja sitten meidän pitää jättää se... Oho! Kiva kaiku! Okei, näpi. Mä tartten vissiin tätä mun palikkaani. Palikka? I need you. Saanko mä tätä mun laatikkoa enää täältä? Kyllä vain, tänne näin. Miten tää laatikko on näin pieni yhtäkkiä? Okei. Häh? Pitäis mun saa noin pallot tuolta? Se näyttäis vähän siltä, että mun pitää saada täältä palky... Tai no pallot ja pallot, sienet. Noin. Mikä idea nää sienillä on? Aivan. Näitä sieniä. Eli tää menee tähän, sitten tää menee tähän ja sitten mä menen tähän. Ja tadaa! Se on open sesame! Hello my friend! Miksi lohikäärme on täällä jälleen? Herra Hirmulisko on täällä taas. Oi, mulla oli tällainen tietokone nuorena. Aivan sama taustakuvakin mulla oli. Aika kauan, kunnes mä vaihdoin sen. Nice. Ihan tulee muistot mieleen. Surullista. No ei kai. Ei ole surullista, vaan
fantastista. No, herra loi käärme. Älä please kärvennä mua vielä, mitä nämä on? Täällä on sireenejä. Täällä on jotain tällaisia juttuja. Tässä on joku tää liuutusalusta. Mä voin niinku liuuttaa näitä. Miksi mä voin liuuttaa näitä? Miksi teitä voi liuuttaa täältä? Mihin te liuutte? Lohikäärme. Täällä on suihkusireeni, joka on pitää ilmeisesti saada suitsuttamaan vettä, jotta sua rupeaa ärsyttämään. Mun pitää tiputtaa jääkaappisen päähän. Nyt mä tajuan teidän. Mun pitää jostain saa jotain, mikä palaa. Ja sitten mun pitää saa sen noin sireenien ohi tonne. Herra, lohikäärme herra. Voisitko antaa minulle vähän tulta? Tulta. Kiva suu. Tulta! Okei, tuolla sataa, eli mun pitää visi katsoa, missä kohdassa ei sada. Missä kohdassa täällä ei muka sada? Kai. Okei, se ropetti saa palaamisen. Hetkinen, jos mä tilttautan sen. Miksi mä juoksen, kun mä voin tilttauttaa sen? Tilttauttaa sen suoraan täällä, kun mä laitan näin. Niin mä tiedän tän rampin idean. Mä laitan näin. Näin. Ja sitten mä laitan sen näin. Oikein hienosti siihen päälle. Noin. Ja sitten mä laitan tän tietokoneen tähän päälle. Näin. Täydellistä. Ja sitten nyt kun se on siinä päällä, mä liuutan sen täältä. Mä liuutan sen suoraan sinne, minne se pitää mennä, eli langan kohdille. Olisiko niinku jossain tässä? Kyllä vain, kyllä. Ei todellakaan ole. Ei se olisi niinku tässä kohtaa. Sitten mennään tilttauttamaan se kohta, kun rouva kautta herra lohi käärme grillaa meidät. Bling! Ja nyt se syttyy. Näin, se palaa! Hello! Oh my god! Raukka! Anteeksi lohikäärme, I love you! Tää on niin julmaa, en mä saanut tappaa sitä. Tänne mä tiedän kuolikse, mutta... Hetkonen, mä tarvitsen palikoita. Voinko mä rehata sua pitkin palikoita? Voinko mä rehata sua pitkin palikoita, ystäväiseni? Palikoita. Tietokoneen. Palikoita mä en saa sitä pitkin, mutta tietokoneen mä saan sitä pitkin. Kuulostaa todella ällöttävältä tää materiaali tässä lohikäärme. Okei. No tätä ei lasketa painoksi. Siirrättäköhän tän, rouva lisko? Pääsisikö sen tonne niinku alle? Niinku tänne silleen, hello, kukuu! Kukuu! Mä pääsen tänne alle, kukuu! Mä oon sun alla! Pääsisikö sun sisälleen? Okei, mä pääsen sun sisälleen, tämä on omituista. Mä oon lohikäärmeen mahassa kirjaimellisesti. Lohikäärme, tämä ei tunnu oikealta. Tähän tää on yksi paino, aivan. Eli se ovi on open. Pitihän se arvata, että sehän... Hello, valas ystäväiseni, sähän viimeksi No, viimeksi et ampunut lehmiä, mutta nyt sä ilmeisesti ammuit lehmän ja... Ja mulla on omat mielipiteeni tosta lehmästä. Mä en tiedä, mitkä mielipiteet mulla on tosta lehmästä. Mä tiedän vaan, että mä voin jostain syystä ottaa näitä tölkkejä. Ja toi valas on epäilyttävä. No mennään tänne alas. Täällä on nähtävästi tällainen, joka sirraa. Pitäis meidän ruokkii toi lehmä tällä. No niin, nyt siinä on vähän myrkkyä.
Ole hyvä ja syö mansikki. No niin, mansikista tuli todella pelottavan näköinen. Okei, mansikki, älä syö enempää. Nyt mennään tota... Pelottava lehmä. Mennään valaisemaan... Aha! Minne menet? Minne kehtaat mennä? Mä ees valottanut sun silmiä vielä. Et sitten upota mua tänne. Mä rukoilen. Willy! Willy, Willy, Willy! Oh, ei se tulee taas tänne! Pelasta minut lehmä. Oh! Hehehe, oliks liian kovaa? Tähtää ylemmäs. Okei, me saatiin Portal Gun. Toi valas. Se näyttää todella raukalta. Eli meidän pitää nyt tää hyppyri tänne ilmeisesti. Se lentää hitaasti ja varmasti. Noin! On kyllä köyhän näköiset nää. Eli mä tiedän mihin mun pitää saada se hyppyri, mutta mä en tiedä miten mä saan sen tonne. Tää on kans näitä pusleja. Pitäis toi ampuu veteen? Okei, lehmään saa teleportin. Okidoki. Okidoki. Eikä me ei sitten pidäkään päästä ton valaan luokse, vaan... Sanotaan, haastalla vistaa valas ja mennään... Mennään kattoo, jos täällä takana päin. Hetkonen. Eiks meillä jäänyt siellä alussa se ammusoi vähän random? Pitääks meidän tyyliin... Voiko se mukaan olla niin, että mennään sinne alkuun ja sitten tapetaan itsemme sillä ammuksella? Jos se on niin, niin aika tylsää. Mä olisin kuvitellut jotain siistiä Pinokkio-stailia, että me otetaan sen valaan vattaa ja sitten syö meidät ja me suletaan sinne ja blöö. Mutta tämä peli päätti, että tässä on tylsä kuolema. Eli toisin sanoen, että tylsää kuolevaa meinaan sitä, että meidän pitää oikeasti vissiin räjäyttää itteemme tuolla, että laittaa se tohon noohon ja sitten mennään se sisälle ja badabim badabim, me saadaan duunit tehtyä. Bye bye, pum. Onks se done? Kyllä vain se on done. Eli siinä oli noinkin yksinkertainen idea. Meidän pitää juosta niinku iso mappi läpi, että me saadaan yksi ase sitten tuot takaisin. Mä ajattelin vissiin taas vähän liian mutkikkaasti, koska mä ajattelin, että se on joku semmoinen eeppinen valaslopetus tai joku lohikäärmen lopetus, mutta ei. Tässä oli räjähden lopetus, mutta whatever. Mä tykkäsin, että se oli kaksi söpöä elukkaa. I like it, perfecto. Ja älä haukottelu, se tarttuu. Oh my. Ilkeä tyyppi, lopeta haukotteleminen. Minä olen hyvin herkkä saamaan haukotuksen, koska se tarttuu. Jos mä rupean haukottelemaan, ei koko ilta tule varmaan olemaan haukottelukaksinen 7, mutta whatever. Oi ei. Mutta ennen kuin mä rupean haukottelukaksinen 7, niin toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa se mätinäpylää. Ja sitten uskaa nämä, muistakaa painaa tilsapulaa ja... Mä en tällä videolla muistanut alussa sanoa, mutta mä sanoin viime videolla, että koko sarja löytyy mun kanavalta kokonaan pelattuna. Klikkaamalla nimimerkkiä se löytää ja se on myös tuon videon lopussa ja tuolla alla löytyy linkki. Kaikkialla löytyy linkkejä, joten ette voi missata, joten menkää tsiikaamaan se. Ja muistakaa painaa se tilaus näppylää. Mennään taas ensi videolla episodeissa tältä erää. Moikka!